Veikkauksen tuotto käytetään kokonaisuudessaan yhteiskunnalliseen hyvään, meidän kaikkien suomalaisten eduksi, tuhansille eri avustuksen saajille. Suomalaisen Työliiton yhteiskunnallinen yritysmerkki kertoo siitä, että yritys tai yhdistys tuottaa liiketoiminnallaan yhteiskunnallista hyvää. Ja he käyttävät yli puolet voitostaan yhteiskunnallisen tavoitteen edistämiseen. Voisikin sanoa, että näillä yrityksillä on vastuuna yhteinen hyvä. Yhteiskunnallisia yrityksiä voi toimia millä tahansa toimialalla. Yhdistävä tekijä näillä yrityksillä on se, että toiminnan ytimessä on yhteiskunnallisen hyvän tuottaminen ja avoin toiminta. Olemme iloisia siitä, että olemme saaneet yhteiskunnallinen yritysmerkin käyttöömme kertomaan Veikkauksen vastuullisuudesta.